Ensimmäisenä Suomen ajokorin Artuista esillä nuorten luokan Arttu, joka rokotetusta on erittäin hyvä. Käännä pitkällä koiraa tänne päin, niin näkee nämä muutkin arvostelijat sitten. Sillä on kaunis Artun pää, hyvä sellainen lempeä ilme siinä. Se ehkä tommonen kapea huono, mutta sopusoinnissa sen kaunis. Erittäin hyvin kehittynyt eturinta rintakehä ja sitten koiran kaksi semmoista loisto-ominaisuutta. Sillä on valtavan hyvät eturajakulmaukset. Harvo näkee näin hyvin kulmautuneita eturajia. Siinä näkyy selvästi tämä lapakulma. Ne ei ole suorat tikut, millä se koira seisoo, vaan sillä on hyvät lapakulmat. Takarajakulmaukset riittää, runkosopinnan pitkä. Lanni hyvä, lanti on aavistuksen luisu. Liikkuu erinomaisesti. Koiralla on hyvä väritys siinä mielessä, että ruskeata mustaa valkoista sopivasti, mutta varjopuolena on tämä ruskea väri täpnitty. Sitä nykyään tahoittaa puhdasta valkoista. Luonne erinomainen ja laatu on ostelussa saattuna. Kiitos. Tämä on kilpailu. Tämä on kilpailu. Tämä on kilpailu. Tämä on kilpailu.